Kova paine tulee katsien tilanne aukeamassa. Malmström pistää pallon maalille. Loistava tekopaikka avautumassa. Siinä haetaan. Tälläkin perille. Nyt on vauhtia tulossa vasemmalta laidalta. Leikkaus keskustaan. Tuleeko laukaus Malmströmiä? Siinä haetaan, mutta ei aivan. Askelmerkeille tulee tämä syöttö. KPV:llä tilanne jatkuu. Josimovin keskitys. Bansa paikalla. On paikalla myös Taije Taivo. Niin pääsee vastapallon yrittämään. Onpa akrobaattinen yritys siinä tällä kertaa sitten Joni Mäkelältä. Kauden maalia siinä Mäkelä hakee tämän tilanteen päätteeksi, mutta ei tämäkään aivan askelmerkeille tule. Onnistuessaan olisi kyllä ollut aivan ikimuistoinen osuma, mutta tällä kertaa tämä yritys sitten päätyy sinne. Kohta 20. peliminuutti on täällä täyttymässä 0-0. Edelleen mennään Ropsille erikoistilannetta luvassa. Lingman kulmapotku antamaan vasemmalta jalalta sinne kaartuu. Hyvä paikka tulee siihen erinomaisesti. Pääsee siinä puskemaan. Atte Sihvonen puskee sieltä vihreän paitojen kautta päätyrajasta yli. Ja nähdään kuinka vapaana siinä Sihvonen on. Kinnunen puski maalista ohi. Lingmanin keskitys lähtee tästä. Korkealle nousee Sissoko! Ja loistava on Teppo Marttisen torjunta tähän paikkaan. Erinomaisesti omaan ilmatilaan siinä nousee Mohamadu Sissoko. Ja todella lähellä on Ropsin avausmaali tästä kulmapotkusta. Lingmanin keskitys ja Sissoko aivan omissa korkeuksissaan siellä, mutta Teppo Marttinen tilanteen torjuu hienosti. Hieno on kuvakulvaa myöskin maalin takaa. Marttinen oikeastaan on siinä kulmassa jo valmiiksi, mihin tämä pusku suuntautuu. Rajalle Analdo. Taivo lähtee tekemään kiertoa sieltä takaa. Taivolle pelataan pallo. Taivo pallo maaliedustalle. Tuleeko paikka? Jokelainen pääsee sinne kääntymään ja ampuu, mutta paikalla Elhatsi Kanakane. Ja hänen mannerlaatoistaan sitten pallo päätyrajasta yli. Kanakaneen rinnasta pallo yli. Pallo pyörii siellä 16 ollen sisällä. Jokelainen kääntyy, mutta kohta täältä pallo kaartuu sinne maaliedustalle. Jälleen pitkät miehet on siellä boksin sisässä ryhmittynyt valmiina nikkaamaan palloa verkon perukoille. Tästä lähtee Hemkeen keskitys korkeana. Se kaartuu. Takalle tulee Roihaa, haetaan. Tällä kertaa ja hänen päänuppiin pallo kapsahda. Tällä kertaa Josimov antaa tämän keskityspallon. Toiselta kulmanlipulta se annetaan heti perän jälkeen. Josimovin pallo. Hyvin nyrkkelee tilanteessa Siskovski, mutta ei saa nyrkkeiltyä palloa pois omalta alueeltaan. Josimov, Manström. Pallo maalille. Tilanteen pääsee puskemaan, mutta avustava erotuomari sitten tämän tilanteen liputtaa Koskimaa tilannetta päättämässä. Josimovin keskitys. Se jälleen hyvin sinne Hemken sijoille. Bansa. Hemkke. Nyt on KPV vielä hyvän näköistä pyöritystä boksin sisässä. Hemken kääntö tavoitelle Roihaa. Roiha pääsee tilanteeseen ohella. Teppo Marttinen tilanteeseen. Marttinen mielii palloa lingolta eteenpäin Kinnuselle. Tämän myös hän toteuttaa. Kinnunen, Bansa. Ja nyt KPV tulee oikealta varalta. Jälleen vauhtia piisaa, koska Bansa pallossa. Bansa pallo maaliedustalle. Hemkke. Hemkke kääntää maalin eteen, mutta Kalle Kats välissä. Ja tästä KPV:lle aivan tähän ensimmäisen puoliajan loppuhetkille kuva potkua. Bansalta hyvä nousu omalta laidalta. Eteenpäin pelataan siihen maalirustalle. KPV:lle kulma potkuu. Milos Josimov pallon taakse. Josimovin keskitys lähtee tästä. Se kaartuu sinne takavalle. Koskimaan nikkaa kohti etukulmaa, mutta siinä pääsee Siskovski. Vaan ei Siskovski pääsekään torjumaan, vaan suoraan Koskimaan nikkaus. Joni Hyytien mukaan sitten menee ohi maalin. Kohti etutolppaa ja kyllä sinne Hyytiä aivan oikein näkee. Mainio vastahyökkäykseen tässä on olemassa. Zase ei pysty pysäyttämään Ropsin hyökkäystä. Hyvärinen. Analdo hyökkää boksiin. Analdo. Hyvärinen. Hyvärinen. Pääseekö laukomaan? Kyllä pääsee laukomaan. Kimmautuksella pallo maaliin! Juho Hyvärinen ja mitkä voltit tähän perään. Rops iskee tähän ottelun alkutahdit 46 peliminuutilla. Tauolla kentälle tullut Juho Hyvärinen laukoo kaukaa. Pallo ottaa Kimmokken ja Teppo Marttinen ei voi tälle laukaukselle mitään. Ja tämä hyvä vastahyökkäys päättyy vierasjoukkueen maaliin. Pallo pelataan Analdolle. Analdo loistava kantapää jättö siitä. Ja siinä heittää Hyvärinen Isaac de Lisazelta. Putket, katsokaapa tätä. Ja siitä sitten lähtee laukaus ja sieltä se menee KPV-puolustajien kautta. Palloverkon perukoille ja Rops onnistuu täällä maalinteossa. Ja kyllä tekee maalipoikaa tälle ottelulle. Nyt nähdään, miten sitten KPV lähtee tähän tilannetta jatkamaan. Pakko olisi tehdä maali, jos mieli tästä pisteitä ottaa. Ei tarvitse. Manström. Manström lähtee etenemään. Laukaus lähtee vatavana. Pirtopallossa on omia paikalla. Kuusev.
Josimov ampuu loistava tykki, aivan karmaiseva tykki lähtee siitä Milos Josimovilta. Maalin jälkeisissä hetkissä oli tärähtää KPV-merkkisesti iloisesti. Erinomainen paikka sinne Josimoville tulee. Kaikki lähtee siitä, kun Malmström lähettää kaukaa. Kuuse virtapallossa ja katsokaa, miten Josimov lataa siitä. Lataa kohti etu yläkulmaa, mutta kyllä se kierre sitten maalivahti Siskovskin kannalta on mieluinen, että se kiertää justiin juuri. Josimov. Bansa. Helmikke, lähteekö laukaus? Kyllä lähtee kaukaa laukaus. Loistava yritys oli, mutta erinomainen on myöskin siinä Siskovskin torjunta. Siskovski oikeastaan kaikessa rauhassa katsoi pallon lentoradan. Onko tulossa maalia kohti? No kyllä, se tuonne etuyläkulmaan on painumassa ja meikäläinen tippaa sitten pallon vaan yli oman maalin. Tästä tilanteesta KPV:lle kulmapotku. Helmikkeltä hyvä laukaus kuitenkin. Josimovin keskitys lähtee tästä. Koskimaa hyvällä puskupaikalla siellä, mutta hänen nikkaus menee kuitenkin ohi maaliin. Mutta kyllä tässä nyt viime minuuttien aikana KPV on toden teolla ilmoittautunut taistelemaan pisteistä. Tässä nähdään tämä kulmatilanne, missä Koskimaata haetaan. Josimovin keskitys lähtee tästä. Hyvin tulee paikalle Harri Haijerman ja hän pääsee sinne nikkaamaan. Ja hänen kauttaan sitten pallo menee yli ja ohi Rops maalin. Mutta hyvän kulmapotku sinne Josimo Vantaa. Äsken vaihdosta kentälle tullut Haijerman paikassa. Aivan siellä maalivahdin. Tässä nähdään oivaa kuvaa, missä Haijerman on. Hyvärinen kyllä merkkaa Haijermanin siinä, mutta aivan siihen lähtee nostoboksiin. Ei ainakaan vielä. Kinnunenko sen sinne toimittaa? Kyllä vaan Kinnusen keskitys. Paikka tuossa Malmström roiha. Ei pääse sinne aivan laukomaan. Ivanovski. Kinnunen. Kinnusen nosto. Löytyykö päätä sieltä väliin? Helmke ampuu vastapalloon, mutta sinne se menee KPV. Overhead lakanan päälle. Katsomon rakenteisiin laukaus kapsen. Lisäaikaa mennään. 3 minuuttia antaa siellä kentän laidalta sitten lisää aikaa tälle ottelulle. Roiha. Roiha lähtee etenemään. Roihan keskitys tulee. Ivanovskia haetaan. Kinnunen. Leikkaa keskustaan. Lähetään laukaksi. Kyllä vaan. Ja pallo menee osuuko tolppaan. Kyllä taitaa osua maalipuuhun. Todella lähellä KPV-tasoitus. Ja siinä nähdään Jarmo Korhosen kehon kieltä myöskin tämän tilanteen jälkeen. Lähellä se on, mutta tarpeeksi kaukana. Kinnunen leikkaa keskustaa ja vasemmalla jalalla lähtee laukaus ja ei se kyllä kaukana ole. Tässä oivaa kuvakulmaa, kuinka lähellä sitten siinä käydään. Pallo kiertää. Kyllä se taitaa tolppaa nuolen sitten mennä ohi maalin. Joko taittuu, KPV-pelaaja pilttuu siellä levittelee käsiä. Paikka tulossa, laukaus lähtee, mutta laukaus menee ohi. Malmström pääsee siinä viimeisenä tilanteessa laukomaan. Ja näin sitten pillisoo ja Rops voittaa tämän ottelun 0-1. Rovaniemeläiskannattajat sitten äityy siellä suosion osoituksiin. KPV ei onnistunut tässäkään ottelussa maaliteossa. Näin ollen sitten sarjanousijan alkukausi jatkuu mollivoittoisena. 2 tappiota peräjälkeen näistä evakkokamppailuista. Reilu viikon päästä vielä KPV pelaa täällä torstaina IFK Mariehamnia vastaan 3. evakkopelinsä. Seuraava peli KPV:llä on sitten Pohjanmaan derby. Tasan viikon päästä Vaasassa VPS KPV, silloin homman nimenä.